Tiellä sitä ollut. Vai, vai, mä siellä. Mikä? Mene sen persiis kanssa muualle. Mene. Painustat sen persiis kanssa sinne. Minä kohta ite etteen sulle samat tempu kuin sinä mulle. Siinä sitä oot ihmeessä. Teepä siitä videon. Minkä tempu? Vielä sä kalamaan perusun loppu. Vaan että kana uhkas pierästä kananmunapierun nokka. Vaimo uhkas pierästä kananmunapierun nokka. Kyllä mä niin nyt liian pitkällä. Vaimo uhkas kananmunapierun pierästä nokka. Ja keskisormen näette ja kananmunapierun uhkas pierästä nokkaan. Miltä hän on kuulostaa? Sinulta. Kananmunapierun uhkas pierästä nokkaan. Voi nuta naisi. Miten niin? Naisethän röplöttää. Jos laitettais piilokamera naisten vessaan. Naisten tommosen vessani. Juukisen vessani. Sitä kamera mikrofonista kuulus koko ajan. Naisten vessasta. Mitäs miesten vessasta kuuluu? Ei mitään. Niillä kahtakaan. Kalajuttuja. Miesten vesestä kuulosti. Kylläpä oli iso kala meille, mutta niin. Samma aikka mikki kerrottaisi naisten vesestä. Tällä sortit, pikkuhorti. Vaatteet ihan hävinnyt matkalla tuossa. Vaatteet ihan hävinnyt, kun pikkuhorut jalassa ja mopolla on niin kovasti pärristelty meneen. No mikä sulla on? Elää sitä ota. Se on tuo vuokka, ei oteta vuokka. Otat mopon, jäähän mopon. Lähetäpä takaisin vaimoa. Vaimoa härkkimään. Mitä siellä on? Jonkun tommosen... Joku vuoka oli käys. Mitä siellä on? Mm.
Kyllä. Tästä se ilta tuota etenee pikkuhiljaa eteenpäin. Kuin itsestään se liukuu. Omalla voimalla. Kuin omalla voimalla. Tuliskohan Pieru? Ei. Ei ollut nyt kaasua. Parastossa. No mitäs sillä Eemillä on kasvissa? Kylläpä kimahtaa. Kylläpä kimahtaa kovasti iää. Kiitos. Täätekakku homma. Ai sillekin yksi täätekakku. Joo. Täätekakkuja Eemillä on siinä. Näetkö sinä Eemi tänne kameralle? Näetkö sinä täätekakkuja? Vahakin on tullut pussit tätä. Nyt on täätekakkuja kaikille. Mahottomasti on täätekakkuja. Kyllä. Kovat on tuo. Mahdottomat touhut on mennyt. Onpas litus kaas. Mutta ei tässä. No niin. Jatketaan harjoituksia ja illalla taas sitten saunassa. Säynässä käydään vaimon kanssa ja perinteinen sauna ja mitäs muuta? Käydäänkö me saunassa illalla? Käydäänkö saunassa? Pesukoneen rupeaa. Mutta ei tässä mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.